Tervehdys Mäntyharjulta. Olen täällä koronapakolaisena rakentelemassa tätä ensimmäistä video-ohjetta. Yhteinen tarinamme lähtee siitä, että saat sähköpostiisi kirjeen ja kutsun tämän näköisen, josta sitten matka jatkuu linkin kautta suoraan kyselyyn, jonka nimi on Kurkistus tulevaisuuteen. Lukaise ohjeet ja kun ne on luettu, niin voit klikata seuraava painiketta, josta pääset ensimmäiseen varsinaiseen kysymykseen, joka on nimeltään talouskasvu. Siinä on lihavoituna itse kysymys, sitten sen alla selite, joka onkin tärkeä, koska siitä linkistä pitäisi käydä lukemassa taustatarina ennen kuin vastataan. Ja tässähän se teksti tulee. Lokastaan ja sitten palataan takaisin kysymykseen, jossa on kaksiulotteinen asteikko. Todennäköisyys kulkee vasemmalta oikealla vaakatasossa, siis suuri todennäköisyys oikealla. Ja toivottavuus on sitten alhaalta ylös, eli pystyasteikolla. Nyt napattiin piste tuonne toivottava todennäköinen kulmaan. Ja nyt napsahti tuonne toivottava ei todennäköinen kulmaan. Ja nyt todennäköinen ei toivottava. Ja viimeinen olisikin sitten ei toivottava ei todennäköinen. Ja kun on löydetty pisteelle oma paikka, niin sitten perustellaan se oma vastausvalinta. Kaikki vastaaminen on anonyymi. Sekä skaalassa että kommentoinnissa. Ja kun on saatu valmiiksi, niin seuraava painikkeesta seuraavaan kysymykseen. Samoin, jos palataan edelliseen, tässä tehtiin semmoinen edestakaisin liike. Varmistettiin, että se vastaus oli tallessa ja sitten palataan siihen toiseen kysymykseen. No niin, ollaan toisessa kysymyksessä. Täällä voi tehdä jopa niin, että merkitään ensin intuitiivinen vastaus tänne asteikolle ja sen jälkeen vasta luetaan sitten artikkeli. Ja kun artikkeli on luettu, niin palataan sitten kysymykseen. Tarkistetaan sitä omaa vastausta luetun perusteella. Ja perustelut taas sitten asteikon vastaamisen jälkeen. Ja sitten hypätään kolmanteen kysymykseen, joka on identtinen aikaisempien kanssa. No niin, nyt jos aika käy vähin, niin voidaan tässä vaiheessa keskeyttää. Muistetaan vaan siirtymä sinne loppuun, että tallentuu se edellinen tekeminen. Sitten voidaan myöhemmin palata tähän. Tässä tapauksessa mennään viimeisestä kysymyksestä tallennuksen kautta koko tämän paneelin etusivulle, jossa nyt näkyy pari muutakin kyselyä jo valmiina odottamassa. Ja sitten palataan tähän kyselyyn ja jatketaan sitä, mikä jäi äsken kesken. Tämän kaiken voi tehdä luonnollisesti myös niin, että poistutaan koko ohjelmasta ja palataan ohjelmaan samasta sähköpostista, mistä tultiin alun alkaenkin. Ja sitten jatketaan vastaamista. Todennäköisesti tänne on kertynyt tässä välissä muiden vastauksia, joita voi sitten myös tarkastella ja joita voi kommentoida. Kaikki toiminta on anonyymiä.